Lasse, mä oon etsimässä meidän taloyhtiön uusia postilaatikoita. Sulla on varmaan jotain minulle suositella. Nyt on tullut ihan oikeaan paikkaan. Meillä on täällä tänä päivänä uusi postilaatikkomalli, joka on lähtökohtaisesti ollut se, että me rakennetaan laadukas, mutta hintakilpailukykyinen suomalainen postilaatikko. Ja tässä näkyy hyvin, että nämä pystyy asentamaan pitkään rivistöön tasaisesti. Kyllä. Tässä laatikossa on tämmöinen hyvin suoralinjainen muotoilu ja nimenomaan tämmöinen riviasettelu sopii tässä mallissa erittäin hyvin. Ja tietysti tärkeintä on se, että kun haetaan se aamulehti sieltä postilaatikosta, niin se on myös kuiva. Kyllä. Tätä on ajateltu myös tätä laatikkomallia suunnitellessa. Meillä on tässä tämmöinen muovikatto. Ja kaikki nämä lipat ja vastaavat täällä, jotka vie sadevesiä ja muita, niin ne vie niitä poispäin ja silloin se lehti on kuiva siellä laatikon sisällä. Pitääkö paikkansa, että EU-hun on tullut uusi postilaatikkonormi? Kyllä, EN 13724 normi on tullut, joka otettiin huomioon myös tätä laatikkoa suunnitellessa niin mitoituksen kuin turvallisuuden suhteen. Ilmeisen helppo kiinnittää, näin olen ymmärtänyt, on tämä kyseinen postilaatikkomalli. Kyllä, se on ihan laatikko, kun otetaan pakkauksestaan, siinä on vielä suojamuovit tuolla RST-teräksen päällä. Otetaan takaseinästä muovit pois, laitetaan seinään, aitaan, jalustaan kiinni. Sen jälkeen otetaan muoveja pois, pannaan lukot paikalleen ja sitten lopuksi kun laatikko on kiinni kaikki paikallaan, niin otetaan muovit pois ja turhat asennussormenjäljet jää laatikosta pois. Sieltä on mukava hakea sitten aamukahvin jälkeen tai ennen aamukahvia se lehti kotiin. Kyllä, kyllä.